Moi ja tervetuloa Easy Finnish-kanavalle. Minun nimi on Jarno, mä oon Jarno ja tämä video on Slowly Spoken Finnish video. Ja tällä videolla minä puhun hitaasti, yritän puhua ymmärrettävästi siten, että sinun olisi helppo ymmärtää minun puhetta. Ja minun maha murisee aina kun alan tehdä videota, niin minun maha alkaa murisemaan. Mutta ei se mitään. Mutta hei, tällä videolla puhun oppimisesta tai opettamisesta. Miten opettaminen voi tehdä sinusta viisaamman? Miten opettaminen voi tehdä sinusta ihmisen, joka tietää paljon enemmän? Voisitko oppia suomen kieltä siten, että ajattelisit kuin opettaja? Ajattelisit kuin ihminen, joka vie viestin toiselle, kertoo asioista, että miten tietyt asiat tehdään. Voisiko tämä olla yksi erilainen tapa alkaa opiskella suomen kieltä? Että sinä alat opettamaan suomen kieltä. Ei tarvitse opettaa kenellekään, mutta voit tehdä sellaisen harjoituksen. Ja minä kerron sinulle tästä lisää. Mutta ensin, kiitos kun katsot tätä videoa. Ja jos tykkäät, niin ihmeessä tilaa kanava, voit liittyä kanavalle, voit tulla jäseneksi, tukea minua, kiitos. Ja voit myös kommentoida asioita sitten tämän videon jälkeen ja kertoa vähän, että mitä mieltä olet tästä asiasta. Kun sinulla on joku ongelma, sanotaan, että sinulla on joku ongelma, et ole varma, että miten joku juttu on, niin hyvä esimerkki on tällainen. Minäpä näytän. Minä opiskelen ranskan kieltä ja opiskelen opettajaksi ja kirjat on aina hyvä juttu. Kirjat ovat todella hyvä juttu. Niin jos minä nyt tiedän vaikka, että katsotaan täältä vaikka joku kohta, että tässä on tämmöinen vaikka, että painottomien pronominien järjestys. Sitten mä luen tätä kirjaa ja yritän opiskella. Okei, että tommonen ja tommonen, joo. Okei, mutta nyt jos ajattelinkin, että minä haluan opettaa tämän asian sinulle. Minä haluan opettaa tämän asian. Minä tiedän jo jotain tästä asiasta, mutta jos minä alan opettaa tätä asiaa jollekin, niin voin oppia enemmän. Ja minä uskon tähän tapaan tehdä asioita. Se voi olla joku uusi asiakin. Joku aivan uusi asia, mutta kun eka itse tutustut aiheeseen ja rupeat miettimään, että miten minä voisin kertoa tämän sinulle, oppilaille, ihmisille. Miten minä voisin kertoa tämän jollekin muulle? Okei. Se auttaa jo sinua saamaan uutta näkökulmaa tähän asiaan, uutta perspektiiviä. Voit olla, että okei, mä voisinkin kertoa tästä ton ja ton asian. Ja tuo on todella tärkeää, se pitää kertoa oppilaille. Ja näin sinä voit lisätä sinun omaa tietoisuutta siitä aiheesta. Esimerkiksi jos opiskelet suomen kieltä, niin mikä on
vaikka joku sääntö, niin voit alkaa kertoa siitä säännöstä jotain. Mutta ei tarvitse oikeasti opettaa ketään. Ei tarvitse tehdä YouTube-videoa tai ei tarvitse tehdä mitään, mutta voit ajatella sen siten, että valmistaisit jonkun kurssin jollekin, että okei, tänään on aiheena suomen kielen joku ja joku juttu. Okei, nyt minä teen sen näin. Muutat vähän ajatusta, koska se voi olla vaikeaa, kun sitä lukee. En mä tajua, miten tää menee. Lukee. Koko ajan vaan lukee. Tää on niin tylsää. Mutta sitten muutat omaa ajatusta, muutat sinun tapaa tehdä asioita. Muutat sitä omaa rutiinia. Että okei, minusta tulee opettaja. Nyt minä alan opettaa. Tein sen eri lailla. Ja se onkin elämässä yleensäkin se, että muuttaa jotain asiaa sinun omassa elämässä. Niitä rutiineita. Sä voit opiskella, mutta mitä jos muutat, teet asioita eri lailla? Jos aina luet joka päivä tai kuuntelet jotain, niin muuta. Älä lue, älä kuuntele, kirjoita sen sijasta, kun että kuuntelisit. Tee jotain muuta. Muuta sinun tapaa tehdä asioita. Se voi auttaa. Ja aina voi palata vähän takaisinpäin, että okei, no mä kuuntelen uudestaan. Ei tuo kirjoittaminen oikein tuntunut hyvältä, mutta kannattaa kokeilla. Ja huomata, että aina kun meillä on joku asia, se aluksi voi olla laaja asia, mutta sitten se kapenee. Asia kapenee ja sitten sinä elät siinä asiassa. Sinä olet siellä. Tämä on se minun juttu. Mutta sitten jossain vaiheessa pitää muistaa reflektoida vähän, että mitäs minä teen? Mitä toi kaveri tekee? Ja muuttaa vähän omaa tapaa tehdä asioita. Niin sen takia esimerkiksi tämä, kun sinä opiskelet suomen kieltä, niin kokeile opettaa suomen kieltä. Miten se onnistuu? Mitä sinä tunnet? Tuntuuko se hyvältä? Tuntuuko se huonolta? Että muutat omaa tapaa tehdä asioita. Se on mun mielestä aika mielenkiintoista huomata, että ainakin omassa elämässä, niin kun olen muuttanut asioita, kun olen avannut itseni uusille asioille, niin olen huomannut, että okei, asioita voi tehdä eri tavalla. Ja tämä minun tyyli, se on ok, mutta voin ehkä tehdä eri lailla asioita. Ja sen myötä saada uusia kokemuksia. Ja sitten se vanha, tuttu, ihana tapa voi ollakin ihan jossain unholassa. Sinä et enää ole sellainen, kun sinä muutat omaa tekemistäsi pikkuhiljaa. Ja huomaat, että ai vitsi, silloin joskus tein aivan ihmeellisiä asioita, vaikka silloin ne tuntuivat oikealta ja juuri tälleen se pitääkin tehdä. Mutta sitten tajusit, aloin opiskella suomea eri lailla, tein erilaisia asioita. Ja nyt minulla on monta erilaista asiaa tässä elämässä. Ja aina on mahdollisuus uudestaan ja uudestaan taas saada lisää. Kun tietää sen, että omista tavoista, jokapäiväisestä tavasta voi muuttua, voi tehdä eri lailla asioita. Niin sitä, että mitenkä niin kun sinä voit itseäsi opettaa, niin minun mielestä sekin on hyvä juttu kielten opiskelussa. Koska
koska kielten opiskelu voidaan nähdä asiana, että okei, minä menen kouluun ja minä opiskelen siellä englantia, ranskaa, espanjaa. Mä olen koulussa ja mä opiskelen. No niin, opettaja sanoo minulle jotain ja minä kuuntelen ja minä teen tehtäviä ja niin päin pois. Ja sitten menen kotiin enkä oikein tee mitään enää. Ehkä läksyt, muutaman tehtävän. Ja se on siinä. Monestihan se menee näin. Mutta entä jos sitä muuttaa? Minä menen kouluun, siellä on opettaja, mutta mitä jos muutankin omaa ajattelua, että teenkin tunnilla erilaisia asioita. Alan kysellä opettajalta enemmän. Kyselen, voiko näin tehdä. Ehkä etsin tietoa enemmän ja kysyn opettajalta, että hei, että voisiko tämän myös tehdä näin tai noin? Onko tämä ainut vaihtoehto? Muuttaa vähän omaa, eli sinä alat tutkimaan sitä asiaa. Tutkimaan ja ajattelemaan, että voiko tämä olla eri lailla. Se on minun mielestä mielenkiintoista, että voi olla semmoinen pinttynyt ajatus, että tämä on vain se yksi tapa, mutta on monta erilaista tapaa tehdä asioita. Sama se, että jos ajattelet, että okei, mulla on nyt 2 tuntia suomen kieltä viikossa. Menet kotiin, luet jotain suomenkielistä tekstejä, katsot elokuvia, suomalaisia elokuvia, kuuntelet suomalaista musiikkia, kirjoitat suomeksi, puhut vaikka kaverille puhelimessa suomeksi. Sä saat enemmän sinne niitä asioita sinne elämään. Ja sitten niin kuin hyvä esimerkki, minun vatsa murisee kovasti. Mä olen syönyt aamupalan tänään, kyllä, mutta jostain syystä se murisee. Se ei ole yhtään slowly spoken. Joo. Mutta niin, minun pieni anekdootti siitä, että puhun aina, että lukeminen on tärkeää ja niin päin pois. Minä itse en ole mikään hyvä lukemaan tai hyvä lukija. En lue paljoa. Tai luen, mutta minun on joskus vaikea keskittyä lukemiseen. Koska monesti lukemiselle ei ole sellaista aikaa itsellä tällä hetkellä omassa elämässä. Mutta kun sitä aikaa on, niin minä yritän aina lukea. Esimerkiksi linja-autossa. Linja-autossa on hyvä lukea, koska sä voit kuunnella musiikkia, jotain rauhallista musiikkia ja lukea. Se onnistuu hyvin. Ja sama jos olet yksin kotona, niin voit lukea. Mutta jokainen tietää, jos on paljon lapsia ja perhe-elämää ja kaikkea muuta, niin lukeminen voi olla haastavaa. Mutta se, että minullakin on ne 4 asiaa, esimerkiksi ranskan kielen opiskelussa, lukeminen, kuunteleminen, kirjoittaminen, puhuminen, niin se lukeminen, niin minä yritän niin kuin aina enemmän ja enemmän lukea, koska se on ehkä semmoinen haastavin osa-alue itselle. Ja olin onnellinen, kun eilen aloin lukea ranskanlaista kirjaa, niin sain luettua ihan 24 vai 3 sivua kirjasta. Eli 24 sivua. Ja ymmärsin sitä, mitä luin. Oli totta kai asioita, mitä en ymmärtänyt ihan kaikkea. Mutta kun luin, niin ymmärsin sitä rakennetta ynnä muuta, kun vähän analysoin. Pikkusen analysoin, kun luen, että okei. Mutta oli se myös nautinnollista lukea. Se oli jotain ihan semmoinen mukava
kirja, Ranskan kirja, jota olen joskus aikaisemminkin yrittänyt lukea, mutta nyt pääsin hyvin sitä kirjaa lukemaan. Ja eli minä muutin omaa tapaa tehdä asioita. Minä vähän niin kuin otin itseni niskasta kiinni ja pakotin lukemaan itseni. Ja sitten se ei enää tuntunut, että että minun pitää pakottaa mut lukemaan kirjaa. Ei, vaan se tuntui nautinnolliselta lukea kirjaa. Joo, mutta hei, jos olet vielä täällä, niin kiitos. Jos puhun liian nopeasti, niin voit säätää nopeutta. Voit mennä asetuksina säätää nopeutta joko hitaammaksi tai nopeammaksi. Ja tänään tosiaan halusin puhua vähän siitä, että voit muuttaa sinun tapaa oppia. Voit alkaa opettaa, mikä voi olla mielenkiintoinen tapa. Koska kun alat opettaa, niin sä tutustut siihen aiheeseen tosi hyvin ja se myös opettaa sinua enemmän. Okei. Ja muista, joskus voit tehdä niitä asioita, joista et niin paljon tykkää. Tai jos joku asia ei onnistu, niin voit yrittää palata aina siihen takaisin. Esimerkiksi minä yritän aina palata siihen lukemiseen, koska se on joskus aina haastavaa, niin yritän aina sitten kuitenkin palata siihen ja alkaa lukea. Niin se tuntuu sitten hyvältä. Okei, mutta hei, mä oon Jarno, tää on Easy Finnish kanava, tää on videon Slowly Spoken Finnish videosarja ja toivottavasti opit taas jotain uutta. Moi moi!